Vihdoinkin tämä on totta. Monen talven odotuksen jälkeen Saimaalle on satanut riittävästi lunta ja järven peittää vahva jääkansi. En näe niitä, mutta tiedän norppien liikkuvan jossakin allani, näiden hengitysavantojen lähellä. Kohta on helmikuu ja kuuttien syntymisen hetki. Siksi lähden pois ja jätän norpat pesimään rauhassa. Toivon, että tämä talvi toisi muutoksen parempaa.